you <laughs> kyllä se pikkuhiljaa. Mäkin mietin sitä aina välillä, varsinkin silloin niin kuin alkuun. että jos ekana päivänä oli kahdeksan autoa ja seuraavana oli jo 16. Ja se on hyvä kysymys ja mäkin mietin sitä varsinkin niin kuin silloin alkuun. Että kyllä mä sitten ymmärrän, joskus tuli vähän tunnustusta ja kilpailujuttua ja paljon oltiin mediassa ihan niin kuin tosi paljon lehet kirjoitti ja muuta. Niin kyllä mä sitten sit tietysti ymmärrän, että meni valtakunnallisesti tietoa, mutta se alku ja kuinka nopeasti se, niin se on mullekin vielä vähän arvotus perustaa yritys tänne oli, oli, alkuun, ei voi sanoa vahinko, mutta pieni sattuma kuitenkin. Kuitenkin, että mä olin tuosta ohi ajelemassa. Huomasin tuossa kylti, kylti, että vuokrataan pieni mökki tästä Kysitien varrelta. Ja siihen tartuin, kävi nappaas kuvaan puhelinnumeroista ja kurkin vähän ikkunoista. Ja siinä vaiheessa mä etsin tilaa vähän erilaiseen yritykseen, eli semmoiseen catering, kokki firmaa. Tämä oli aika sopiva, siihen ja sopiva hinta siihen tilanteeseen. Ja tulin tätä kattoon parin päivän päästä ja siihen hommaan tämän vuokrasin. Tilanne tuossa muuttuu, kun nurkkapäivässä istuin silloin, että, että tota, pitäisikö sittenkin kaivella vanhasta vihkosta semmoinen ruokarekka-idea ylös ja, ja tota, ruveta tekemään hyviä burgereita. Siitä se starttasi. Onneksi oli aika lailla koko perhe hyppäs remmiin tosi nopeasti, että kumpikin sisko ja pikkuveli ja isä, isä lähti tähän mukaan. Ja ensimmäinen kesäkin oli jo hyvin vilkas, että, että oli hienoa, että ne oli siinä mukana ja joustavat tyypit, niin selvittiin hyvin. Kaikki oli hyvin eri alalta. Isällä on, on vähän ravintola kokemusta. Niin eri, alalta, eri, alalta, oikeastaan kaikki on tullut. Sisko on palvelumuotoilu ja design puolen alalta ja tota, on kosmetologia ja yksi oli vielä lukiossa. Että ei ollut yhtään kokkia mun lisäksi tässä remmissä mukaan kaikki paino keittiössä oikein hienosti. Ja kyllähän se menee, menee aina silleen, että tämä on mennyt nyt, että on, tulee kesä, mikä on kiireinen. Silloin keskitytään tekemään purkereita, niin paljon kuin me pystytään. Sitten kun tulee hiljaisempaa aikaa, sitten me kehitetään, että kuinka me pärjätään ja selvitään hyvin seuraavasta kesästä. Et talvet kehitetään listoja ja tiloja ja toimintatapoja ja muita. Mutta semmoisia isoja steppejä, mitä on ehkä tässä ollut, on... Mulla oli tosi iso niin ensimmäisen ulkopuolisen palkkaaminen, oli semmoinen jännittävä asia jotenkin. Totta kai perheen kanssa vaikka ihan virallisesti, mutta sitä ei niin jännitä, että jos mä oon mukaan jotain, niin ehkä siskot ei laita mua <tuhu> mustalle listalle. Et ulkopuolisten palkkaaminen oli semmoinen eka steppi. Sitten me voitettiin se Suomen toisessa paras burgerravintola, mikä jysäytti aika paljon pottia sitten siitä niin selviäminen sillä että saatiin tehtyä tosi nopeasti isojakin ratkaisuja, että miten, miten niin palvellaan mahdollisimman hyvin sit siinä jutussa. Sitten oli tuo keikkakiertojen aloittaminen oli semmoinen, että se on täys, täyspäiväistä kesällä, että saatiin se ja sitten varmaan näin laajennusjuttua ja semmoista, semmoiset stepit ehkä niin kuin ekana tulee mieleen tässä. Kyllähän sitä vaan tekijä selvisi silloin alussa, mutta kyllä se myös huomaa sitten tässä, kun jatkaa tätä ja tulee vähän niin kuin yrittäjäkokemusta ja muuta, niin ne haasteet, mitkä oli isoja vaikka kaksi vuotta sitten, niin ei ne ehkä enää ole isoja. Että siihen kasvaakin niihin haasteisiin. Ja oppii sitä, että niitä on. Mitä enemmän teet, niin sitä enemmän niitä on. Ja, niistä, niistä mennään, mennään, läpi. Ei siinä silleen, tavallaan voisi sanoa, että ei siinä ole niinku vaihtoehtoja. Jäähän niinku, voi ei, nyt tuli tämmöinen, mitä nyt laitetaanko vaikka ovet kiinni. Keksitään ratkaisuja, mennään läpi ja huomaa, että ne muuttuu koko ajan silleen helpommiksi kun on oppinut, että niitä tulee. Suomen burgeriiskene on tosi korkealaatuinen nykyään. On älyttömän paljon niin top 20 burgerin niin ne on kaikki, tai top 50kin, niin tosi hyviä. Meillä on sillä simppeleitä, ei mitään ihan hirveitä kikkailuja, aitoja raaka-aineita ja mietitään vaan ne burgerit läpi, niin ne testataan. Se burgeri tehdään 5 kertaa tai 50 kertaa ja pikkusen muokataan, että että ne on vimpan päällä. Meillä se ehdottomasti testaamalla. Laitan ihan pelkkiä raaka-aineita vuoden ympärillä niin kuin ylös. Hei, mitenköhän tämä toimisi ja muuta. Ja niin kuin nytkin me otetaan, mennään tuonne tukkuun ja kauppoja ostetaan nämä raaka-aineet ja lähdetään testaamaan. Tehdään purketia toisensa perässä. Ja kyllä se on niin kuin paras tapa. Voihan niitä mielikuvitussa pyörittää vaikka kuinka paljon, mutta kun se laittaa suuhun, niin se voi olla mitä vaan testaaminen. No ei me väkisi, väkisi ole keksitty mitään. Että tota, kyllä niitä sen aikaa pitää testata, että itse on tyytyväinen ja tykkää. Ei, ei, väkisi. Kyllä meillä oli alkuun varmasti niin ihmiseltä ihmiselle oli pääjuttu. että kyllä me ponosteltiin someen sosiaaliseen mediaan silloin aluksi, mutta kyllä niin kuultiin koko ajan sitä, että niin hei mä kuulin mun kaverilta tai naapurilta, että täällä oli hyvää, ne kävi syömässä. Kyllä se semmonen suusta suuhun jutska oli, missä varsinkin alkuun se lähti, lähti kaikki niitä. No siihen asiaan ei sinänsä voi panostaa kuin että tuote on hyvää ja sillä lailla, että, että, ihmiset siitä kertoo, mutta sosiaalinen media oli kyllä semmonen, että niinku pyrittiin, että tehdään siitä semmonen laadukas ja erottuva, Välttämättä puhutaan tienvarsipaikoista ja muita, niin harvoin on, niin kuin, siihen panostetaan välttämättä kovin paljon. Kyllä se oli selkeä, että siihen panostetaan alkuun mahdollisimman paljon. Hankaselmä oli mulle ihan uusi paikka silloin, kun aloitin. Et, et, olin käynyt, mutta en, en tiennyt hirveästi ja, ja näin, mutta on silleen todennut, että on, niin kuin, on tosi hyvä paikka just se yhteisöllisyys ja kunta myös on mukavasti mukana. mukana. että oli oikein hyvä, että vaikka sattumalta Hankasalmalle osuttiin, niin se on ollut hyvä juttu. Kyllähän se on niin kuin ja elämäntapaa. hyvässä ja pahassakin enemmän hyvässä. Ja, ja on Kahdessakin vuodessa kasvanut, että hankala olisi ehkä miettiä, nyt jos en olisi enää yrittäjä, että mitä sitten. Et, et kyllä siitä on tullut semmoinen osa, osa ittees? Ehkä tässä täs vaiheessa aika varovasti, tähän mennessä en ole pitkään harkinnut mitään tai ollut varovainen, mutta nyt ehkä vähän silleen, että täytyy olla vähän tarkempi, että mitä, mitä seuraavaksi tehdään. Et vähän kehitetään just tätä paikkaa ja tämän paikan menua nyt seuraavaksi ja katsotaan sitten idean vihkosta, että lähdetäänkö tekemään jotain isompaa. Jonkun pop olisi ainakin kiva tehdä tämmöinen, nopeammalla niin nopeammallakin aikataululla talven aikana. Viime vuonna tehtiin yksi ja siitä voisi tehdä tavalla että lähdetään tekemään taas joku pop-up. Pääsee itsekin tekemään vaikka en ole kyllästynyt burgerin tekemiseen, mutta se silti kiva tehdä jotain muutakin.